Jos tiedät, kuinka huolehtia tavaroistasi, voit nauttia niistä pitkään. Tiesitkö, että rikkoutuneen TV-ruudun korjaaminen maksaa miltei 80% uuden TV:n hinnasta? Ja joka kuukausi noin 40 meillä vakuutettua sähköskootteria vaurioituu liikenneonnettomuuksissa. 1 4 matkapuhelimesta rikkoutuu ensimmäisen käyttövuoden aikana. Kun elämä kohtelee kaltoin, tarvitset suojaa ostoksillesi. Tarvitset vakuutuksen. Tällaisissa tapauksissa Warranty Expert on apunasi. Kyllä, kun vahinkoja tapahtuu, Warranty Expert korjaa laitteesi tai korvaa sen uudella. Niinpä arvokkaat ostoksesi tuovat iloa, eivät huolia ja lisäkustannuksia. Ostovakuutuksemme ja laajennettu takuupalvelumme ovat suojanneet yli 700 000 asiakasta. Huikeat 90% heistä suosittelisi meitä edelleen muille. Huolehdi sinäkin ostoksistasi.